Moi taas ja tervetuloa Rottweiler Hilda vlogin pariin. Me ollaan täällä lähellä Riihimäkeä ja ajellaan autolla täällä metsän keskellä. Ja tänään onkin Hildalla semmonen kiva päivä. Me ollaan menossa tonne kyläilemään Hildan veljen Rokan luokse. Ei olekaan nähty kun sitten viime elokuun, niin kiva nähdä toi Rokkaboi. Varmaan tulee kiva päivä ja Hilda tossa innokkaana ja läähättelee tossa mun selän takana tuolla auton takapenkillä, kun katsoo, että vähän uusille mestoille ollaan menossa. Hilda vähän ihmeessä, kun ollaan uudessa paikassa. Onko se vähän ihmeessä, että missä me ollaan? No terve! Mitäs siellä on? Moi! Täällä siellä, on onko siellä, näytäpä mitä siellä on. Istu, paikka. Kato, sit tulee riisi. Täällä on tennispallo. Joo, tennispallo. Ja sitten täällä on 2 tällaista luuta. Joo. Ihan törkeetä, ettei saa saman tien. Haettais heti käyttöön noin. Joo, annetaan nää mammalle, niin laitetaan nää jonnekin piiloon. Otetaan tänne vaihtaa, jos haluat. Moi! Laitetaan piiloon. Oikein sisarrakkautta.